Juha, mitkä fiilikset on lähteä ilman nastarenkaita tonne kelkkareiteille? Aivan loistavaa. Mikä kalusto on tänään käytössä? Tämmönen pyörä. Se on Trekin Harley X8. Harley EX8. Joo. Mutta se mikä tässä on hienoa, niin läski, löytyy tällainen hässäkkä, eli täysjuostoläski. Eikö ihan sananakin ihan siisti? Täysjuostoläski. Kyllä. Eilen kävin vähän kokeilee ilman nastoilla ajoja ja kuumotti kieltämättä. Parit lipat melkein tuli tehty. Mutta eikä siinä. Miten kävi? No, ei siinä käynyt mitään ja oli vielä paikka sellainen, että niin kukaan ei nähnyt. Pitäisikö meidän lähteä poluille? Lähdetään poluille. Onpa hyvä polku. Ladulla ei välttis uskalla ajaa, kun joku tökkää keihää rintakehästä läpi. Siis sauva. Terve! Onko hyvin lunta? Kato! Kyllä se vähän upottaa. Tuo etu on noista läskin renkaista. Siellä se vaan menee. Kato, sehän kantaa. No siis sehän kantoi. Tämä on kova tämä polku tässä. Tää on minusta osa lajin luonnetta ja en mä sitä nyt pyyhi pois. Kyllä, kyllä. Kuuluu lajin luonteeseen. Mutta kyllä tästä laskusta saa vauhtiakin. Sinne sukelsi aika huolella. Vetäisin tango yli ihan huolella. Mä metinkö jonkun aikaa, kun mä katsoin, että siinä on jollakin syöksynyt se. Joo. Nyt siellä on toiset jäljet. Meikäläisen. Lentikö hyvästi? Ei, se oli aika niinkö säälittävä töpsähtäminen, mutta Joo. et siinä voiko edes sanoa OTP:ksi, mutta kuitenkin. Joo. Se oli semmonen lasku, että tuli tänne kauan OTP:tkin otettua taas kerran. Se kyllä kieltämättä koko ajan kuumotti siinä, että kohta lähetään. Joo. Virkistikö lumi muuten? No en mä sillä lailla niinkö joutunut oikeasti syömään lunta. Joo. Mutta mä katsoin kateellisena, kun läskipyörä vaan paineli smoothisti siellä menemään. Mutta hei, by the way tosta pyörästä, niin se on Farleo 8, eikö niin? Kyllä. Ja mä katson, täällä on ihan järkyttävä limppu tuolla takana. Mikä tuo iso on? Se on 5.2, jos mä nyt väärin muistan. 1x12. Eikös tässä ollut tälle keulalle tehty jotakin spesiaalia? Joo, tässä oli Pluto alkuperäisenä, mutta sitten on vaihdettu Mastodonin keula. Ilmeisesti vähän painavampi, mutta onhan paksummat liukaputket. Onko se jopa pikkusen leveämpi?
Kyllä. Tämä 4.5 ei olisi mahtunut siihen Pluton keulaan kuuleman mukaan. Rajoilla mennään takanakin 4.5 kanssa, mutta kyllä se kannattaa. Se 4.5 tuolla takana ei kuitenkaan edellytä mitään noiden nappuloiden hiomisia tai muuta. On sitä hiottu. Ei sinne hirveästi tilaa jää kyllä ylimääräisiä. Ei siellä oo. Mutta kantaa. No kyllä se vaan vie tämmöstäkin jyskyä Mutta tiedätkö, makuasia tietysti, mutta tää väri, niin meikä kyllä tykkää tuossa ton pyörän väristä. Joo, eihän sillä oikeastaan ole muuta väliä, kunhan se on tän värin, niin se on hyvä. Niin, se on ihan sama mikä väri, kunhan se on tämä. Tää on ihan mukava kokonaisuus. Niin painoa joutuu jonkun verran sietään näiden kanssa. Mutta eihän nää olekaan mitään kevistelijöiden pyöriä. Ei joo, ne on eri miehiä sitten Niin. Kyllä me voitais melkein tehdä vähän vaihtoakin. Me ollaan nyt jäällä ja tästä siis jatketaan jäätä pitkin johonkin. Ne on vasta rannalle, niin Suoraan tonne. aika lailla. Ei mitään, lähdetään paahtamaan taas. Lähdetään paahtamaan. Tässä on siisti tämmönen vähän monsteriautofiilis. Joo. Ja sitten tää on täysjousto läski, niin tää tuntuu jotenkin niinkö jollakin ilmapatjalla, kun on renkaat itsessään jo niinkö pehmentää. Sitten on vielä toi alusta. Mä käyn kyllä. Katsotaan miten käy. Ei tämähän menee mistä vaan. Tää vaan kantaa ja kantaa. Meikä ajaa kyllä täällä vähän näitä töyräitä. Laila la. Meinas loppua laulut lyhyen. Lenkin päätteeksi kyllä pakko kehua tuo Trek Farley 8. 8 se oli? 8. Jotain kertoo se, että kun Juha antoi sen mulle tossa, olisiko ollut puolivälissä lenkkiä, niin ei saanut enää takaisin. Aivan mahtava kyllä ajaa tolla. Sen lisäksi, että se on niinku läski, eli se tulee senkin takia tasainen siitä, niin no tuo joustus vielä vetää sen, niinku, että se menee niinku ilmapatjalla koko ajan. Joo, se on hyvä. Jos tehdäänkin silleen, että mä otan ton, sulle jää tuo Devinssi. ei tule. Ei. Ei kun joo. Ei. Okei, lähdetään omilla molemmat. Joo. Ei muuta kuin nähdään me taas seuraavassa videossa. Kiitos. Akkua ei välttämättä ole, kun se on tyhjä se symboli. Onko? On. Nyt haukkas renkaa, Juha. Juha! Ei se kuule.